Siellä Kossi voitti. Ja Kekin valmentaja Tom Antakka. Kakkos ja kolmas siellä jaetaan. Granberg ja Panu Jantosen kesken. Aika yllättävää tätä. Aika merkuva. Niin. Samu Mikkonen oli vissiin kanssa samalla ajalla, mutta sitten neljänneksi ilmeisesti jätettiin. Tämä oli henkilökohtaisen kisan loppu. Ja sitten jaetaan joukkuekilpailun palkinnot. Kolmanneksi tuli Turun Urheiluliitto, Tuukka Mäkinen, Juuso Hakala, Eero Heinonen. Hyvä Tuukka. Kyllä kestää, mutta J.K. sai. Toisena Jyväskylän kenttäurheilijat Jussi Eskola, Juho Ylinen, Otto Kaario. Hyvä pojat! J.K. miettii. Enemmän väärää, niin tuplasti on. Noniin, etenkin minun. Ai niin, tattonakin. HKV voitti tämänkin. Niin. Pääsi, että oltiin Turkua edellä. Se on se kaikista tärkeistä. Niin. Huumorilla tietysti. Ja voittajajoukkue Helsingin kisaveikot. Eero Salava, Aki Nummela ja Panu Jantunen. Tunnelma katossa, joo. Ei sinä mitään, lähdetään Jyväskylään. En tiedä. Joo, ei ole ihan kaukoisesti mun ääni. Lähtekään Aki eteen, se on vähän pieni. Sä oot ollut pilkillä. Se on niin innokas.